Lempon näistä nekapeli Lempäälä-arenassa päättyi niukkaan 2-3 tappioon Tapanilan erälle. Karolina Viitaniemi tänään Lempon paras. Minkälainen peli sun mielestä on? Pääosin ihan hyvä, mutta aika ailahtelevaa. Tuli sille pisteputkiin kuoliin. Kyllä mä pääosin on ihan ylpeä meistä, mutta tää vaan toi viides erä. Riikka Vuoren taas, että kaksi erää vei tosi selvästi Lempolle, niin mikä niissä oli meiltä niin hyvä? No, ainakin oli niinku selkeästi parempi fiilis, vaikka niissä heikommissa hetkissä, ja se tuntui, että se kantoi niinku aika pitkälle. Ja me niissä ehkä hyökättiin vähän silleen oikeemmin. Tuomas Alatalo, minkälainen maku sulle jäi pelistä? Tiukka kärkipään peli, että erään. Tuli just sen oloinen vastus, kun ajattelinkin, että kuitenkin aika kokenut joukkue heillä, että vaikka pari erää vietiin suht selvästi, niin ei se niin iske mikään paniikki päälle. Voi viides erä vähän harmittaa, että itse ei ollut siinä ihan parhaimmillamme, että oli kuitenkin noin lähellä, mutta ei tästä mitään niin kuin liikaa stressiä oteta, että meillä on ollut ihan hyvällä tiellä, jatketaan eteenpäin. Karu, minkälainen areena oli nyt pelata, kun täällä päästiin vihdoin pelaan peli? Kyllä mä tykkäsin. Ainakin oma peli sujui ihan hyvin, niin ei se sen huonompi ollut mitä hakkaa. Riikka, miten tästä eteenpäin? No, otetaan hyvä reeniviikko alle ja sitten vähän tästä pelistä sisuutetaan ja viedään seuraava peli.